No niin, moi. Tässä on tällä kertaa vähän erityyppinen video. Tässä on yhden talon tarina, tai yhdessä talossa asumisen tarina. Ja ollaan siis Sepän kadulla. Ja itse asiassa toi on sikäli hauska. Tää huoneisto tässä, jota mä nyt osoitan, vai onko se toi ylempi? Se on joko toi, se on varmaan toi ylempi huoneisto, mitä mä nyt osoitan, niin se on se, missä kuvattiin Vintiöiden tää Varjomiehet sketsi, kaikki jotka tietää. Mutta tää ei liity nyt Vintiöihin tästä, tää liittyy tähän taloon, me muutettiin tähän, asuttiin tässä 3 vuotta, vähän reipaskin jo, muutettiin siihen vuonna 2021 keväällä, kerron sen siihen liittyvän ongelman, tämän tarinan. Eli tosiaan, muistan se oli silloin korona-aikaa vielä, niin meillä oli, se näyttö oli semmonen niin tosi napakka, että sinne sai niin yksi ihminen mennä vaan ja sitten piti olla maski naamalla ja lyhyt, nopea semmonen 10, oliko se maksimissaan 15 minuutin niin kierros vaan ja sitten, no eihän siitä tietenkään silloin tajunnut, kun oli maski naamalla ja varmaan ikkunat kiinni ja kaikki, niin ei tajunnut mikä siellä on pelihenki. No joo, sit muutettiin sisään ja mä muistan silloin, se oli siinä niinku vapun alla just. Periaatteessa niinku 1.5. se niinku oli meillä ja sitten muistan siinä vappu menee tänne puistoon. Saa rauhastus. Hepatella mitäs tänne on. Niin. Sai sitten. Saatiin sellainen tervetuloa. Muistan se kyseinen henkilö, kenestä tämä story kertoo. Se oli tuli hississä vastaan ja päätin, että silleen, no joo, vappupäivä, niin sitten oikeasti haisi viina, oli semmoinen perus, ei mitenkään ihmeellistä. Ja siinä sitten tervetuloa taloon sanoi ja sitten myöhemmin sillä päivänä mä huomasin, että ekassa kerroksessa oli, kun siinä on semmoinen käynti niin periaatteessa sinne kellariin, niin siellä oli jotain yllättävää, niin siellä oli paskat väännetty. Siellä oli kunnon tortut, oikein sellaiset niin vanhan ajan tortut. Niin perinteiset suomalaiset semmoiset niin kakkapökäleet ja ihmisiä ihan selkeästi. Ja no joo, se oli, se kesti kauan, että tajusin, että tämä tervetuloa talon kaveri oli se kyseinen henkilö, joka oli ainakin takana. Ja no joo, sitten me asuttiin siis 7. Hän asui niinku 2 kerrosta meitä alempana 5. Sieltä tämä ongelma niinku lähti. Mut joo, sit me oltiin muutettu, niin tosiaan siellä huomattiin aika nopeasti, että tulee joku röökihaju ikkunasta sisään. Siinä oli kaikki ikkunat oli niinku etelään päin. Niinku kaikki oli yhteen suuntaan, että sä et saanut läpivetoa tai avattua toiselle puolelle. Kaikki niinku ilmanvaihtokanavat, siellä oli koneellinen ilmastointi ja ilmanvaihtoräppänät ja muut oli niinku sinne etelän ikkunoiden yläpuolella ja sitten oli toki tuuletusikkunat itsessään ja sitten kun etelään, niin sinne paistaa koko päivä, että se on iltapäivästä niin todella kuuma. Ja tosi kiusallista, avaat ikkunan, tiedätkö, niin hirveä röökikatku ja sitten mä laitoin isännöitsijälle viestiä, että mikä juttu tää on ja siellä oli sitten, että joo, että ne oli ilmeisesti laittanut joku lapun sinne ihmisille ja meillä oli siinä seinänaapuri kävi aina välillä niin röökisiin niin parvekkeella. Ja se lopetti, siis oli semmoinen yli 70 äijä ja se lopetti kokonaan käymisen siellä partsiin ja siirtyi käymään ulkona. Ja siis niinku meillä pysyi sen kanssa erittäin asialliset välit ja siis se oli oikein niinku herrasmiesveto. No sitten se kuitenkin jatkui se ongelma vaan ja sitten me hiffattiin, että se täytyy olla joku muu ja sitten me huomattiin, että siellä 5. siellä 2 kerrosta meidän alla, niin kuin mainitsin. Siellä asuu tämmönen, sanotaan, että hänestä käytetään tällaista nimeä kuin Henrik. Ja oli siis tämmönen, tai asu vieläkin siellä, nimi löytyy sieltä taulusta. Rakennusyrittäjä tai jonkinasteinen rakennusyrittäjä, sikäli mielenkiintoinen rakennusyrittäjä, että sitä toimintaa pyörittää lähinnä sitä kotisohvat käsiä varsin niin kuin deekis pohjalta. Et tosiaan se oli sitten sellaista niinku jatkuvaa röökin käymistä. Ja sit mä laitoin, kun mä sit tiesin kuka se on, niin laitoin siis sellaisia henkilöiden kirjeä hänelle. Laitoin siis ihan omalla nimellä kaikki. Siis selitin, niinku, että joo, että lapsia talossa ja tiedät sä niinku ikkunat vaan etelää. Tiedät, että voi itse, kun hänet on ihan samalla kämppää, että ei voi tuulettaa kuin yhdestä suunnasta. Ja erittäin kuuma niinku kesällä ja kaikkea. Niinku varmaan niinku ymmärtää, että olisi niinku
kohtuullista mennä sinne ulos, kun häntä 2 kerrasta ylempänä asuva ja 2 kertaa vanhempi, melkein, en pian, mutta melkein, että äijäkin on siirtynyt ulos niin kuin kootteriasti. Ja sit mä muistan, että kirjeestä tuli semmonen niin kuin ehkä 3 viikkoa, että sieltä ei sitä röökihajua tullut. Se oli pieni sellainen fiilis tuli, että no niin, tämähän ratkesi tällä. No eihän se sitten ratkene mitään, sama homma jatkuvaa. Ja isännöitsijälle ilmoitusta, ja ne oli sitten, että nämä on vähän hankalia juttuja, että näin on vähän hankala puuttua. Ja no ei siinä mitään. Sitten mä muistan, sattui sellaisia erikoisia episodeja, että kerran rupesi niinku, se rapus rupesi ihan vitusti haisee se rööki. Sitten että mikä juttu tää on, että jotenkin tällainen paksu ilma rupeaa olemaan tässä koko huushollissa. Ja se oli niinku syksyä muista ja tosi kostea ilma. No sit mä niinku neljäntenä päivänä mä tajusin, mitä siellä oli tapahtunut. Se koneen ilmastointi oli mennyt pois päältä. Ja sit mä niinku soitin sinne huoltofirmaan. Mä kysyin jotain muijalta, missä se oli nuori muija turvasta jossain siinä. Oot sä niinku oot sä huomannut mitään? Sitten en mä oon huomannut mitään. No sit mä soitin huoltofirmaan. Ne sanoi, että joo, että siellä on varmaan mennyt rikki se ilmastointi. Että hän lähettää kaveri siinä. No sit sieltä tuli semmonen Jannu. Ja se soitti mulle, että joo, että joku on lyönyt sitä nappulaa. Että ota osunut siihen nappulaan. No hän laittoi sen päälle, mitä se kaikki rupesi. Mä vähän ihmettelin, että 4 päivää siellä meni, niin kukaan ei huomannut. Mä olin ainut, joka huomasi. Ainut, joka niin huomautti siitä. Siis ilma oli erittäin paksu ja kosteita ja tiedätkö, silleen. Niin ja tosiaan se huomasi siitä, että se rööki puskee sen kaverin kämpästä, niin sinne loppui, kun se ilmastointi oli kiinni. No joo, ei siinä mitään, niin sitten meni ehkä 5 vuotta, niin sama homma uudestaan. No sit mä tietenkin hiffasin heti, mistä kysymys, ja taas soitin sinne, ja ne tuli sit fiksaa se ihan muutamassa tunnissa. Mutta tosiaan silloin se sanoi mulle se huoltomies, että tää on kyllä nyt ihan selkeästi ilkivaltaa, että joku on niinku lyönyt sen nyrkin rikki sen. Se on siis oven suussa. Sehän pitää olla toki, että jos tulee tulipalo, niin se ilmastointi pitää saada kiinni, että se ilmastointi ei hapeta ja vedä sitä tulta sitä asunnosta toiseen. Ja ei mitään, 5 vuotta taas, niin sama homma, sama ilmiö. Ja sit mä huomasin silmämuista sieltä rupesi sieltä meidän niin ilmastointikahormasta, joka normaalisti imee sen, niin sieltä rupesi niin tulee. Sieltä tuli sellaista röökiä pilvehaju sekoitusta. Se oli selkeästi se 5 kaveri, oli niin kuin Henrik, sanotaan nyt näin, niin oli siitä vedellyt siellä kunnon tujaukset ennen kuin se oli mennyt paskaksi. Ja, no sitten taas mä soitin ja taas se kunti tuli pistää sen kuntoon ja sanoi, että kyllä tää on nyt ihan selkeästi rikottu, että hän tekee tästä rikosilmoituksen ja se vaihdettiin sitten se koko nappi ja muuta. Ja sitten se kysyi multa, että tiedätkö kuka se on? Mä sanoin, että nyt mun on pakko sanoa, että kun tästä on muuttanut niin paljon jengiä veke ja täällä on niinku tavallaan paljon sellaisia vanhuksia, sellaisia rauhallisia tyyppejä ja jotain ihan pieniten lapsiperheiden vanhempia, että ne ei voi niinku suoraan pois sulkea ja sitten ne pois muuttaneet voi pois sulkea, koska tää on jatkunut nyt jo 3. kertaa silleen reilun vuoden sisään, niin kyllä mä niinku tiedän, kuka se on, ja mä sanoin, että mä joudun rosiksi, jos mä sanon sen nimen, mutta sanon nyt kuitenkin, no mä sanoin, kuka se on, ja hän piti sitä ihan uskottavana. Se oli semmoinen jätkä, siis sinne tuli niinku, siis tosiaan siellä oltiin niin toimitusjohtaja ja kaikkea, mutta kyllä siellä sit niinku just tosi hämärän näköistä jengiä siellä kävi, siis sellaisia niinku rapistuvia, keski-ikäisiä niinku päihteiden rapistuttamaa porukkaa siellä kävi, ja tosi surkeita näkyjä, ja tämäkin kaveri oli muista kerran, oliko se joku pääsiäinen, kun muut viettää perheen illallisia, niin hänelle tulee näitä tämmöisiä partasia sinne sitten dokailee, ja sit se avasi se oven niin kuin sille kaverille, ja mäkin olin sit siinä, muutenhan se kaveri ei koskaan uskaltanut katsomaan silmiä, varsinkin niin loppuun kohdat, että mä laitoin sille uuden viestin sitten 2024. Eli mä en enää niin nähnyt sitä koskaan, että se ei koskaan mukavasti osunut samaan aikaan rapus vastaan, että selkeästi rupesi niin välttelemään mua. Mutta ei lopettanut hommaa, vaan jatku vaan. Ja muistan viime kesä oli sitten sellainen, että mun rupesi oikeasti niin katkea pinna sitten, että se oli, mä rupesin pitää ihan kirjaa, kun mä ajattelin, että mä teen sen ilmoituksen sinne, valituksen sinne viranomaiseen siitä asiasta, niin tosiaan se sitten pidin kirjaa, niin pahimmillaan, oliko se 10 minuutin välein, siellä vedettiin kessuun ympäri vuorokaus ikkunasta ulos suoraan, että se nousee se savu sinne kämppään. Niin mitä sä voit tehdä? Hirveä kesähelle, tiedätkö, kostea ilma, pakko tuulettaa, no ei siinä muuta, aina vaan ikkuna kiinni ja ilmastointi kiinni ja sitten muutama minuutin kuluttua taas auki ja 10 minuuttia, no taas kiinni. Ihan järjetöntä. Ja lapsia talossa.
No joo, ei siinä mitään. No sitten onneksi tai se rupesi olemaan siinä vaiheessa, tai siinä pisteessä se homma, että mä olin niinku, että jos ei tää tästä niinku muutu, niin tiedätkö, että joku lähtee, että niinku, joku lähtee joko muuttokuorman kanssa tai sitten tiedätkö, niinku jalat edellä. Ja sitten mä totesin, että kyllä se on se muuttokuorma parempi ja sitten löytyi niinku sattuman kautta, niin löytyikin tosi kiva asunto ja kaikki. Sinänsä loppui hyvin, kaikki hyvin. Mutta lähinnä tämän tarinan opetus on se, että noihin on tosi vaikea puuttua. Ja mä muistan, se isännöinti ei lopuksi enää edes vastannut mun viesteihin, kun mä laitoin tästä. Mä muistan, että yhden puhelun, kun mä soitin sinne huoltofirmaan, niin siellä oli sellainen muija, ja se sanoi ihan suoraan, että hän tietää näitä keissejä, että hän on itse joutunut muuttaa näiden juttujen takia. Että niihin on niin mahdoton puuttuu. Että varsinkin nämä vanhemmat taloyhtiöt, joissa sitä ei ole niinku yhtiöjärjestyksessä kielletty, että se vaatisi niinku lakimuutoksen. Ja se lakimuutos on se on todella tärkeä juttu, koska toi ei lopu niinku koskaan. Et se riittää, että no nythän se on, siis tupakkalakihan muuttunut pari kertaa 2000-luvulla. Että aluksi oli silleen, että sen niinku kieltäminen taloyhtiössä vaati niinku jokaisen osakkaan hyväksynnän. No sehän tietenkään ei ole mahdollista saada sillä läpi. No nyt se on vissiin niin, että enemmistöpäätöksellä, mutta sehän ei koske taas vuokralaisia, koska vuokralaisethan ei ole niinku äänioikeutettuja sit yhtiökokouksessa. Että sekään ei ole niinku, ja sitten se on aika raskas prosessi, että se pitäisi melkein niinku saada kertakaikkisesti kiellettyä. Siitähän on ollut lakialoitteita, niihin on tilastojen mukaan valtaosa suomalaisista ja merkittävä osa myös tupakoivista ihmisistä kannattaa sen niin parveke- ja ikkunatupakoinnin täyskieltoa. Mutta sitten niin ihmisiä on tosi vaikea saada allekirjoittaa niitä kansalaisaloitepapereita niin tällaisesta jutusta, kun tämä nyt ei niin ole niin akuutti kuin jotkut tietyt tilanteet, vaikka tosiasiassa tässä on kysymys aika isosta asiasta. Mutta anyway, sitten semmonen niinku vastalausehan on usein heitetty, tai siinä on heitetty usein, että mennään liian niinku yksityiselle suoja- ja kotirauhan piiriin. No mun mielestä ei mennä, koska siis onhan se, kumpi on tavallaan sitten oikeus elämään ja terveyteen ja lapsilla varsinkin, niin pitää mennä niinku tommosen himassa tupakointioikeuden. Ei mun mielestä se on ihan tekosyy. Ja sitten toinen vasta-argumentti, mitä ihmiset usein sanoo, että miten sellaista valvotaan, että miten me valvotaan sitä, että se on aika vaikea valvoa. No itse asiassa se ei ole, jos annettaisiin isännöinti toimistolle, annettaisiin tavallaan valta hoitaa se valvontaprosessi. Eli siis se, että todeta vaikka pistotarkastuksilla, että tätä tosiaan tapahtuu, ja sitten määrätä se ukaasi sitä kautta, kun suoraan niin kuin taloyhtiön hallituksen kautta, tai ehkä suoraankin. Ja sitten sit tulisi sama homma kuin melun kanssa, eli 2-3 varoitusta, ja sen jälkeen se asunto voitaisiin ottaa niin kuin taloyhtiön haltuun niin kuin siihen omat menettelynsä olemassa nykylaissakin, tai ei tupakkalaissa, mutta siis muualla lainsäädännössä. Ja kyllä siihen oikeasti niin kuin tavallaan, nyt tällä hetkellähän siihen pystytään puuttumaan hyvin raskaa prosessin kautta, eli kaupungin terveysviranomaisten, mähän olin heihin yhteydessä asumisterveysviranomaisten kautta, että he sanoivat, että heillä on semmoinen, että he tulee niinku 3 kertaa tekemään pistotarkastusta. Jos jollakin niistä sitä haju tulee, niin sit se laittaa se prosessi liikkeelle. Mutta se on pitkä ja sitten poikii paljon valituksia ja muuta. Nyt annettaisiin suoremmat oikeudet niin isännöintitoimistoille, että he sais vähän tällaisen julkisen vallan käyttöön liittyvän oikeuden. Ja siis pointtihan on se, että pelkkä se lain olemassaolo takaa jo sitä, että sitä noudatetaan. Kyllähän esimerkiksi, jos miettii jotain niin kuin punaisiin päin kävelyä, niin se, että se on kielletty, niin se vähentää sitä jo merkittävästi. Joo, jengi kävelee punaisiin päin, kyllä, mutta kävelisi paljon enemmän, jos sitä ei ole sanktioitu. Tai siis sanotaan, että se olisi paljon holtittomampaa se tilannevitus, jos sitä ei olisi sanktioitu. Mutta tämmönen story Sepankadun eräästä taloyhtiöstä. Mun on pakko sanoa siis muuta siitä talosta. Siellä oli tosi ihania ihmisiä, että siis niinku muista ihmisistä ei mitään valittamista. Toki siellä vaihtui paljon porukkaa, mutta se kiinteä jengi, joka siellä asui, niin oli tosi miellyttävää. Et on jäänyt ihan niinku tosi lämpimiin väleihinkin osan kanssa. Mutta tämä yksittäinen rakennusyrittäjä, oikein toimitusjohtaja, niin on nyt sitten jäänyt vähän kielteisemmässä valossa. Toivotaan hänelle Henrikille kaikkea hyvää, että pysyy hengissä ja löytää tiensä elämäntapoihin, jotka kuluttaisi vähän vähemmän
tämänkin talon saataisiin vähän rauhoitettua toi muuttopakko sieltä. Ja toivotaan, että ihmiset heräisi tähän lakimuutoksen välttämättömyyteen. Kaikkea hyvää.